viime kesänä mä tein paljon asiaa, mutta mä lomalin kuten toiset. Kesän aikana mä matkustin kesämökille vanhempieni kanssa. Siellä me vietsimme 4 päivää ja teimme paljon asiaa. Esimerkiksi rankasimme kasvuhuonetta ja aita ja myös poimimme marjoja ja omenia. Viime kesänä minulla oli hauska, sää oli hyvä. Minä olen läpäisynyt kaikki kokeni. Viime kesänä minä työskentelen paljon, löytänyt uusia ystäviä töistä, viitsi aikaa ystävien kanssa. Esimerkiksi minä kävelen ystävien kanssa ja vietsin aikaa perheen kanssa. Minä vähän asunut maalla, paljon matkustanut. Minä olen Italiassa, Latviassa, Liettuassa. Alkoin minä käydä autokoulua. Kaiken kaikkiaan minulla oli hyvä kesä. Viime kesänä minä menin koulussa. Sitten kirjoitin kokeita ja kesäkuun loppuun asti minä menin merellä ja kadulla, koska oli kuuma. Heinäkuussa minun perheeni meni Montenegroon 2 viikkoa. Yksi päivänä me menimme Kroatiaan. Me emme pitäneet siinä, mutta Montenegroon pitänyt. Heinäkuun loppuun asti kävelin kadulla, koska oli kuuma, mutta elokuussa oli jo kylmä ja olin kotona koko kuukauden. Mutta elokuun loppuun asti minä kävelin kadulla joka päivä. Myös elokuussa otin oppikirjat koulusta. Se oli hyvä kesä.